Mä tykkäsin muuten Sources eniten Scoutista. Mä tykkäsin Sources eniten siitä, että siinä merkittiin friendly-pelaajaa, siis siinä luki ystävä. Niin. On se paikista paras. No silloin kun tuli tonne puolulainen sen, niin tulee teksti siihen keskellä näyttöä. Havaitsit ystävän. Joo, se on just paras. Havaitsit ystävän. Woo! I have a friend! I'm forever alone! Woo! Best day ever of my life! Me vähän niinku voitetaan tää. Vai et sä puolta vai? Kohta vois. Miks? En mä tiedä. Mun mielestä CT on kivempaa joskus. CT on tylsiä, kun ne on vaan se. That's a negative. Ja sit ne vaan lähtee. Mun mielestä näistä panttivankin jutuissa nää CT on kivempi. No niin, on paitsi tässä mapista on parempi. No niin, kämppät siellä sisällä. Niin. Mitä vika kämppäämisessä? Se on tylsä. No ei se oo Scout, se on SSG. Se on scoutti. Oli se ainakin eilen scoutti, kun mä No katsoin. niin, varma. Varon ne tulee sit sieltä alhaalta. Mua kiinnostaa. Oi juma, ehkä mua kiinnostaakin, mä menen pakoon. Äiti! Onks... Mun pizzakebabi on valmis vielä. Sä oot siinä. Hei, tuu. Mennään. Oota nyt. Ei mä uskalla, Nää mulla on tää helkutin... Scoutti. SSG. No häki. Mä oon mun panttivangi. Ohoi, mitä vitsiä! Se oli headshotti! Kumpi sulla on? Scoutti tai se SSG. Oho. Oh shit. Häh. Se oli helppo. Mä en kerran tehdä Just mitään. kun mä rupesin viemään panttivankiin, niin... I'm throwing a decoy. Ai niin, tässä Heitän. onks se semmonenkin? Heitän harhautusgranaatin. Mä sain tapon. Oi oi oi. Mä näin vihollisen. Oot mä tuu apu. Oo! Putin meni alas. Putin meni alas. Putin käveli portaita alas. Portaita alas. Hän meni alas. No hei mä se avikaalla, älä nytte. No niin, mitä tää yksi tekee Feritigeri. tää? Luuleeks tää yksi jätkä tää meidän tiimiläinen, et se löytää tosta ihmeen kukkaruukusta tai kannabista? No siinä se on. Oi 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 oi! Kannabisvoima. Ja miten sä nähnyt sitä? No mitä sä juokset puukko kätees? He rikkoi 5 ikkunaa. Herra puska rikkoi 5 ikkunaa. Area clear. Uish! Joku tappoi mulle sillä Zeuksella. Se sähkö on se. Just toi sama tappo, mut se sähkö on En mä siellä. tiedä, minkä takia näillä tyypeillä on samanlainen takki kuin yhdellä... No, Ketä kiinnostaa minkälaiset takit niillä on? mä en vannaa, siinä sä oot tämmösen kämäsen aukin kanssa. Eikö se olekin hieno kamo? Vois ottaa SSGn tosta näin. No ota jos sä haluut. Se on tässä näin se yksi. Oo! Aamukäsiökin vai? Ui saakeli täällä on porukka! No, mitä sä teet tuolla uspilla? Se on auki. Ota se auki käteen. Vedetään! Näet sä nyt? Näet sä nyt sit uspista mitään hyötyä? Kato Ei nyt. ookaan. No eipä kyllä tosta aukistakaan mitään hyötyä, sulla kyllä tosu mihinkään. No hiljaa verta ampuu. Kato nyt herra puska tappo se jo. Tiedän siellä on toinen. Ui ui ui! Perkule mulle loppu panokset. Säkin huomasit se. No totta kai kun se ladan. Oo! oi, Tähtipelaaja! No, Kerrankin. tosi kova olo. Mä oon tähtipelaaja. Mä menen täällä M4. Onks Gerismod hyvä? Hankis. Mitä sinne tehdään? Siinähän on ne kaikki eri jutut. Siinä voi olla horror mappei. Ja on se prop huntti. Tai terrorista on niitä, mitä niitä onkaan. Joo, se hakkais. Se viettää 24 tuntia elämästään tietokoneen edes. No voi olla. Mä vietän vaan 23. Kato, oi, mä vedän täältä kaikki hedut alas. Sä vedät heduilla. Fuck! No niin, heti kun mä laitan follata sua. Jätkä vaan kuolee.